Do you speak English? Do you speak Finnish? Mä en osaa laittaa oppeja, mä unohin ne taas kerran. Mulla on oveneri tuohon Cybermaniin. Ja DJ Poisilla on ovenerit. Ei tällä ole pakko olla. Jos tämä ohjelma teille ei passaa, niin olkaa hyvä ja panukaa vittu sitä inisemmästä senkin helvetin hintit. Mutta jos ohjelma teille passaa, niin voitte pyytää biisää, niin mä soitan ja annan teille hyvät vipat, kun kerron hyviä juttuja. Pistä mun osoite tämä cybermanshow.fi _vino_info.html. Sieltä aukeaa sivu, missä on mun tilinumero. Jos sä haluat lahjoittaa mulle rahaa, silloin löytyy tilinumero sieltä netistä. Pistä siihen, jos sä pistät rahaa sitten, niin pistä viitteeseen sun nimi, niin mä voin kiittää sulla suorassa lähetyksessä monta kertaa. Mä Adakin kiittänyt monta kertaa. Ada on lähettänyt 2 kertaa rahaa mulle. Niin Adalle kiitoksia, ne taas menee kerran nyt uudestaan. Että eilen tuli 10 euroa Adalta. Jupille tuli tonnen biisi kuin... Otetaanpa tämä. Joo, se oli semmoinen biisi se. Se oli vähän siinä oli vähän hinttimeininkiä tuossa biisissä kyllä, mutta niin ei se tuossa videossa se oli vähän hinttimeininkiä. Biisikin oli vähän niinkö sieltä itsestänsä, mutta niin koska tämä politiikka tässä radioasemassa, tässä Radio Ruesissa on se, että kuuntelijat pyytävät ja minä soitan, niin toki minä soitan sen, mitä kuuntelijat pyytää. Ei ole kahta puhetta. No niin. Siellä on nyt enemmän kuuntelijoita. Tämä on Radio Relesissa. Täällä on Cyberman kuulolla äänessä. Kuulolla kuin äänessä. Anna meidän olla. Yes sir, aikan puukin. Mutta niin, Rothamman on vähän ollut niin jäissä, kun se pyysi sitä sosiaalidemokraattipuolueen biisiä silloin kerran tässä eilenkö se oli. Mä en oikein niin kannata tuommoista politiikkaa, että aletaan niin pyytämään sitten natsipuolueen biisiä. Sitten sä vielä sitä toistakin biisiä pyysit sitä, tai sitä jotain YouTube-pätkää, missä oli se siitoinen. Niin, että niin, se tulee vähän niin kuin takaisin sitten se. Mutta jos sä pistät jonkun normaalin biisin, että niin, sinne on mitään siitoisia eikä mitään hitlereitä tai mitään
sosiaalidemokraattipuolueita, niin kyllä mä soitan sen. Mene privaan ja pistä summa sinne, niin mä tiedän, että mitä mä otan sulta. No, nyt saa jatsa hurrikaneesia, kun pistin rahaa. Hurrikanees. Kyllä. Rotman, kuulikko nää? Jatsa pisti rahaa. Rotman ei pistänyt rahaa.